Laitettiin vehket parkkiin ja tässä just vähän fiilisteltiin, että kyllä tommosia matkailuautoja pitäisi kyllä päästä kokeilemaan. Joo. Levii niinku joka suuntaan. Joo. Olisi tilaa olla etemmältä. Katos miten se on niinku tossa lavalla kiinni? Nyt on lavalla. Kaikki nämä vuokraamot oli täynnä näitä pikappeja ja näitä vaunujakin. Tämmöisellä me lähdetään seuraavaan kerralla. Tommonen aparaatti tonne tulee jotenkin. Siinä on oltava omat sähköjarrut jotenkin siellä. On se niin valtava. Se voi olla, joo. On kyllä upeet. Joo, sit lähdetään kattoo rataa. Lähdetään kattoo. Oletus on, että yhtä huippurata kuin kaikki muutkin on. Kyllä. Äärimmäisen prepattuja. Et ei Suomessa ole yhtäkään tuommoista rataa, mikään näistä niin ei ole niinku olemassa. Tänään varmaan tulee pitkä päivä itse asiassa, koska ajot alkaa nyt joku 4 tuntia myöhässä. Joo. 3-4 tuntia ollaan niin nyt jo Joo. myöhässä ja nyt ne on muutenkin ajanut ilta 6 asti, pimeeseen asti. Nyt ne varmaan ajaa oikeasti ilta 10 asti. Nyt saattaa mennä iltaan asti ja muutama tunnin siirtymä siitä sitten taas. Ei ole mikään mahdoton matka, mennään Kennedy Space Centeriin. Mennään yöpyyn ja siellä sitten seuraava rata huomenna. Mut lähdetään nyt kattoo tää päivä, että miltä se näyttää. Viileä, hapekas ilma. Niin, no, mitäkään tässä olisi, joku 13-14. Joo. Siinä olisi rada. Niin oliks tää rata nyt, hei, kuka tää omisti? Niin, tämähän on tää on Kletuksen kotipaikka. Joo. Siellä on, mikä se on? Freedom Factory. Joo. Freedom Factory on tossa takana ja jos ymmärsin oikein, niin Kletus on ainakin osakkaana tästä tai omistaako sitä komeasti. Ehkä. Kuivattaisiko ne nyt niitä lätäköjä vielä sit kuitenkin tuon harjakoneen ja vetäisikö ne liekkiä sit perään? Mennään katsoa. Mennään katsomaan suoraan tuon radan ihan tuohon alkuun, niin ei ne on vielä päässyt vetämään. Aikamoinen paikka. Suomessa pitäisi olla näin. Jumalauta. On kyllä hienot yleisöt ja tänne on katsomaan. Ja varikkoalue on niin joka suuntaan ihan helvettiin. Joo. Kyllä mahtuu vaikka jokaisen rekat. Joo. On kyllä hauska paikka. Voi vitsi. No, oli ikäviä uutisia. Toi Stefani oli joutunut eilen keskeyttämään sen lohkohalki. Se jäi siirtymälle ja sit mä en tiedä miten se Lindrinin porukka, niilläkin oli jotain asennusta menossa. Niin oli kova purku käynnissä. Joo. Mut toivottavasti on täällä ja Sami Toivonen ainakin oli tossa hyvissä voimissa, niin joo. Lähdetään kattoo vähän vetoja.
on yritetty lisenssiä kuvata ja se piti alittaa 7,5, eikö se ollut? Oli joo. Ja se oli 7,52 oli se paras hänen veto. Aika lähellä. Ja sitten seuraava epäonnistui, stumppasi sen tai joku siinä oli ja sitten se pakitti pois. Sitten se yritti vielä yhden kerran ja sekin meni huonosti. Tänään onnistui tuolla. Se menee loppuun sikviikki kohta eikä saa lisätä. Ensi vuonna uudestaan. Jos se amerikkalaiset jalkapallot tarvii, ettei vettä saada noihin turpoihin. Joo. I am that dangerous. That's why I'm behind you. Koppa on vähän kärähtänyt, mutta aika hauska. Oh. Aika... Hyvä idea toi, että stripataan hei toi hihna. Joo. Ei no ennen huomaa. Pakoputkistoa, se lähtee pakosarjoista. Saattaa olla muuten jokseenkin kova meteli. Number one, I believe this is our second parts call. We're looking for small block trucks, On hauska. approximately 7.3 inches. But they said they might be able to use something close. I'm guessing within like 100,000, maybe 150,000. Robert Rangel, the flat 1970, the Hot Rod Black. Missä on noita reikiä, niin tavallaan se antaa, sä säädät sitä sokkaa, niin sä niinku ulos joutut määrän tolla niinku rajoitut, eiks näin? Niinku näyttäis äkkiseltä. Niin näyttäis joo. Aika helvetin helppo säätää. Joo. Muutet sokaa sen yhdessä niin taas vaan sen joustaa. Joo. Pitäis kysyä vaan Challilta, että miksi se ulosjousto pitää saada niinku rajoitettua tollasella. Kuvattu anturi. Sitten siitä menee niinku ekulle vaan tieto, että missä kohtaa on. Ihan kiva. Tää myös kaikissa ne anturit on. Kyllä sun Juppe nyt täytyy kuule laittaa vaan itse. No niin, Kaikissa kun nyt mä oon käynyt kyylää näitä, niin kaikilla menee Eku tietää missä asennossa se auto menee. Joo. Sä vedät vaan poljin tuntumalla. Me mennään joo. Pertsa kuvaa nokialaisella, että niin jasko. Et missä asennossa höllätään. Joo. Joo. Separate drive day, so Didn't want to have to, but I took it. I can drive it. Semi-isot patkat. Joo. Vakaat katsoen tuon. Vähän syötetään ilokaasia. Primaari, niin onko se 2? Näyttää jo 2,5. Joo. Kato hienot kiinnikkeet vesipumpulla ja Katsotaan. onko siinä vakuumipumppuli? Joku on tuolla reunassa vielä. Makea paketti. Tää on hieno auto nyt muutenkin. Koko auto. Kolme suutin ton Löydettiin Toyota. On mielenkiintoinen suutinjärjestely tosiaan, kun tuottaa kiskot tupla polttoainekiskot ja toisessa kiskossa on 2 suutinta per sylittely. Joo. Ja toisessa on sitten vielä 1 suutin per sylittely. Olisiko siinä sitten metanolilaitteet? Ja onko siinä kummatkin polttoaineet samaan aikaan käyty ehkä kadulla? Tai kato pikku suutti, niin ei riitä metanolille. Niin Aivan.
on pikkusuuttimilla 2 vierekkäin. Joo. Varmaan ajaa niillä metsäsuulla. Tosi mekaninen Joo. Siinä kanssa mitkä renkaat on muuten tossakin. Oh. Maastomallin gumi. Mennään kattoo liitoksen vaatteita. Jos sieltä löytyisi joku paita. Joo, katsotaan mitä siellä olisi. Mahdollisesti. Freedom Factory. You want to get as close to that number as possible without going under it. Just kuulutteli, että tuulee niin kovaa sivulta, että A- ja B-luokat ei aja ollenkaan. Turvallisuussyistä. Ei voi käyttää jarruvarjoja eikä mitään, kun on niin kova sivutuuli. Tänään ilmeisesti ei sitä aja. Niitä sitten ne odottaa vaan iltaa, että jos tuuli lakkaa. Joo. Jotain se höpöttää, että saattaa lakkaa. Joo. Kuljettajat ainakaan sitä on kuullut, kun on testannut. Tää on vielä menossa, mutta katsotaan miten siinä käy. Seuraavalla tilanne. Katellaan varikkoa. Kaikki ehti vaihtaa renkaat ja preppaa autot kisakuntoon ja sitten sieltä kuulutettiin, että ei ajeta. Nopeet ei Ei ajeta. montaa lähtöä päästy katsomaan oikeastaan. Ei, ne oli nyt hitaimpia. Hitain luokka ajaa. Varmaan jatkaa ajamista nyt sitten, kun on rata auki. Lähdetään checkpointille kattoo, että checkpointille sitten tulossa kaikki varmaan aika kovassa letkassa, mutta kunhan saavat vaihdettua katurenkaat taas takaisin ja setupit katukuntoon. Käydäänkö tutustua tuohon Alex Taylorin konehuoneeseen vähän? Joo. Tyylikäs ilmansuorit. Mitä mieltä Pasi siitä? On kyllä jaksottu viimeistely ihan hyvää jälkeen. On kyllä siisti. Erikoiset noi liitteet. Hyvin viimeistely. Käsityöt on kyllä kiva katsoa aina. Joo. Kumpa sitä olisi itsellekin. Meikäläiset ammattikoulut tunne. Ei oo ihan samalla tasolla.
nyt päästiin Hotlalle. Mitähän kello on? 10? 10. Kennedy Space Centeriin. Tultiin hotelliin. Huomenna nähdään varmaan avaruusrakettejakin. Tää on se laukaisupaikka. Niin mennään niitä kattoo. Ja checkpointilla oli aikamoiset jonot kyllä, että olisin huolissaan, jos olisi omalla autolla, että miten lämmöt ja kaikki muut pelaa. Että oli aika pitkät jonot siihen. Porukka joutui venaa suunnilleen 20 minuuttia siinä letkassa, että pääsi ottaa valokuvia. Joo, ja syrjässä oli se Checkpoint 2. Joo. Ja nyt ollaan hotellilla ollut tässä hetkiä, nyt vasta tulee ensimmäiset oikeastaan tänne. Ne lähti meitä ennen, 2 tuntia meitä ennen jo sieltä. Joo, me jätettiin kakkoscheckpointti kokonaan välistä. Me käytiin pelkkä 1 ja sitten tultiin suoraan hotellille. Täällä oli 1 auto. Eli se on lähtenyt jo sitten niinku tavallaan kesken päivän. Pyyhkäs yhden vedon aamulla ja lähtenyt sitten sen jälkeen. Me ei sano, että ne tulee aikaisintaan 3-4 tunnin päästä ne, mitkä lähti meidän jälkeen radalta, niin kyllä siinä lyhkäinen yö tulee, jos yö 2-3 aikaa tulee ja rengashommat alkaa 8 aamulla. Kyllä, kyllä. Ehkä vähän ennenkin. Joo, on kova. Kova päivä. Ja huomenna 220 mailia siirtymään kisojen jälkeen. Joo. Kyllä siinä saa jo vähän apumieskin varmaan ajaa. Varmasti. Katsotaan, jos huomenna nähdään vähän rakettia ja sitten päästään katsoa kisoja ja nähdään, ketä sinne on päässyt perille. Pitkät on nyt kyllä ollut ajomatkat, että alkaa vehkeet pettää, jos on pettääkseen. Kyllä. Sitten on niinku tavallaan huomisen kisapäivän jälkeen on viimeinen siirtymä sälleillä. Ihan makea loppu niin sanotusti lähenee, mutta onhan siinä vielä työmaata. On siinä vielä maileja ajettavana. Kyllä, ja kuitenkin kaksi täyttä kisapäivää vielä, niin on siinä tekemistä. Mut joo, ihan makea, ihan makea. Joo. Mutta näillä puheilla eteenpäin. Tultiin kattelee vähän horsepoweria. Nyt ois voima. Mitä sä Pasi luulet, paljon näissä on löylyä? Joo. Mä luulen, että on riittävästi. Tultiin tosiaan Cape Canaveral. Eli tää mistä nää Floridasta ampuu noita kuuraketteja taivaalle. Niin täällä on tämmönen visitor centeri. Niin tultiin vähän kattelee miten isot pojat ajaa noilla vehkeillä. Perkele kun mä ajattelin, että LS-moottori olisi iso, mutta on toi aikamoinen mittakaava. Katsotaan tätä Pasi samaa kuvaa, niin hahmottaa vähän minkä kokoista moottori. 9 tonnia painoa. 9 tonnia. No on LS kevyempi. Hey, boy!
tultiin tänne Orlandon kyläradalle. Orlando Speed World. Joo. Ollaan vähän myöhässä täällä, kun käytiin kattelee raketteja, niin siellä menikin yllättävän pitkään, mutta Kello tulee 1, niin täällä on nyt ajettu sitten jo muutama tunni. joo, vähän tuli vastaan jo kilpureet, mitkä on varmaan käynyt kerran vetäseen ja saanut onnistumisen, niin ei halua rassaa enempää kalustoa. Joo, niin tosi pitkä siirtymä on nyt sitten. Joo. Yli 200 mailia plus siirtymämailit vielä. Niin Yes. menee varmaan yli 300 mailia. Seuraavalla keli on ihan jees ja aurinko paistaa, vähän tuuleen. Lähtö siihen samaan. Pontiac motor. Joo. Nyt on lisenssilähtö, mitä on 4. kilpailu nyt. Tää kaveri on yrittänyt saada lisenssiä. Ei ole vielä onnistunut. Katsotaan onnistuuko nyt. Aika loppuu mennään tästäkin päivästä. On joo. Huomenna viimeinen päivä, niin nyt pitäisi alkaa saamaan lisenssi pikkuhiljaa kondiksi. Ei se helppoa ole täällä. 7,5 pitää aina. Kasipuolikkaita katsottiin. Hyvin tikkaa kyllä porukka. Mä en tiedä. Se on varmaan kun on kaikki radat noita liimaratoja, niin helpompi säätää vehkeet siihen, että saa ajettua niin kuin saman ajan. Tuntuu, että kun 85 kaverit tähtää, niin ne ajaa 856 ja aina sama. aina sama, just korkeintaan 8,6. 01 sisään. Joo. Mutta niin kovaa se on, että vaikea käsittää, miten siinä onnistuu koko ajan. Mutta varmaan tosiaan liimarata helpottaa siinä. Niin, täällä on tietysti rataolosuuden joka paikassa suunnilleen. Niin. Sama lämpötila tietysti vaihtelee hiukan. Ja ilmanpaine myös muuttuu, mutta siinä ne melkein varmaan isommat muutokset on. Joo. Katsotaan vähän varikkoa ja mennään sit kattoo lisää. Jos nähtäis nopeimmat vielä. Sylinteriputket näkyy tuolla. Joo. Se ei ole kantaa sitä paikalla oikein. Aika hurjasti oli lohko hajonnut kaverilta. Joo. Oikein kunnolla iso piippu pois. Joo.
sylinteripumpi meni kivasti kyllä. Joo. No mitä, näitkö sen Alex Taylorin auton alle? Oliko sille perä siellä autossa? Joo, siellä näytti olevan joku laakerivärinää vai mitä siinä höpöttivät, että laakeri oli vaan niin väliä pyörän laakeri ilmeisesti. Laakeriremonttiin ja 10 jotain oli ajanut, eli ei mitään sinne päinkään, kun pitäisi kutonen ajaa. Purussa se oli siinä äsken, että ei ollut Joo. ihan vielä selkeät. Joo, Kuulemma tulee kuntoon. joo. Mennään kattoo miten siitä lähtee, kun saa kondikseen. Toinen kaveri ei kyllä saa kuntoon, kun oli lohko sen näköinen, että hyvä päivä. Onko tää ruohonleikkuri vai auto? Missä siinä on motti? Onko siinä muuta? On siellä jossain tuolla. Two possibly longest haulers to get to Sigwee. Richard Guido left side, Brother Hoosier right hand side. Both of these guys driving over 2,600 miles one way. Just tässä lähdetään tuolta Orlando-radalta ja huomattiin tossa noin pari autoa ajelee niinku slikseillä. Että aika vieras ajetu sittelle, mutta näköjään toimii, että vetää ton 1500 kilsaa vaihtamatta renkaita koko reissu, että samoin renkailla kiihdytykset ja katuajot. Toisaalta muuten, täällähän on Mikey Thompsonin rekka mukana. Sehän myy uusia sliksejä, jos ei riitä, niin ostat sieltä. Niin käy pyöräyttää siinä uudestaan. Niin, tuskin on säännös kielletty, että Joo. samoin kuin meidän pitäisi ajaa. Sekin voi muuten pitää paikkaansa. Niin. Kyllä siinä niitä rengashommia ne teki koko ajan. Joo, ja yhdenhän meni rikki ja sitten sillä oli ne vanteet kädessä, se kantoi ne vanteet sinne rekkaan.
Kyllä ne varmaan pyöräyttää vaan uusia siellä sitten. Näin se voi olla, joo. Joo. No sillä ainakin saa sit kestämään. Kun hämmästyttää, joo. Ei ole itsellä niin paljon kokemusta, että tietäisi miten tommonen leveä läski sit tossa käyttäytyy. Painaa pitkää matkaa jo. Joo, nyt lähdetään checkpointti 2 mennään suoraan. Aika paljon, suuri osa kilpailijoista oli ehtinyt lähteä jo tuolta radalta, niin jätetään 1 välistä ja pyyhkästään tonne 2. Se on joku Burnyts. Joku virityspaja se on, joku autorakentelupaja. Joo. Lähdetään katsomaan miltä siellä näyttää. Ja toivottavasti kerätään oikeastaan niin se 1 checkpointti jätetään välistä, niin jos me päästäisiin kilpailijoiden edelle, niin päästään sieltä katsoa, kun porukka tulee ja ketkä tulee. Aika paljon meinaa tuli tänään savuja ulos. Niin tuli. Tuntuu olevan finaalissa kyllä monilla moottorit. Joo. Et monet vähän tupruttelee ja pari työssit oikein kunnolla savut pihalle. Joo. Ei jääty kattoo nyt sitten Alex Taylor taisi jäädä vielä yrittää viimeistä, mutta siellä rataa putsattiin vähän väliin. Niin. Viimeisten 20 joukossa vielä yrittää parantaa aikaa. Joo. Ja ruottalaisista oli se Niklas Lindrin oli enää mukana. Et nyt oli Sami Toivosella oli hajonnut auto täällä. Sitä me ei keretty näkee, mutta selvitetään tilannetta. Ja mitäs tässä oli checkpointit mukaan lukee joku 200 jotain mailia? Niin 200 mailia pitää vielä pärjää kilpailijoiden. Joo. Ja sitten tietysti vielä kisat huomenna. Että kyllä. Ei ole vielä homma ohi todellakaan. Joo, mennään checkpointille kattoo, miltä näyttää Burnytsi mesta ja ketä sinne pääsee sit saapuu. Yes. Nyt saavuttiin 2. checkpointille Burnytsi. Käydään tuon sisään kuvaa vähän mitä siellä on. Olisi vähän parempaa kärryä. Mikä se olisi? Ei, mä katson tästä. 2010 perustettu. Mikä Pasi on ton auton funktio? Tai ajoneuvon? Mitä sillä tehdään? Jos on tontilla paljon jotain ojia jossain pellolla, niin pääsee kivasti ojia yli. Ei tarvitse tehdä siltaa. No se on kyllä joo. Siinä muuta. Käyttää aina siltarahat tuohon. Joo. Mitä siellä on katossa? Aika kova se murtokulma, jos vetää. 45. Täältä pystyy kuulovikanenkin vissiin, kato kuuntelemaan musiikkia. Vitsi, miten makea nähdä tämmönen autokaupassa. Tämmönen oli Burnyts-paikka. Joo, mielenkiintoinen. Tultiin tuolta takaviistosta, luultiin, että kaikki on kiinni, ihan pimeetä, ei mitään katumalla, niin kuin näkyy, että on pihalla ihan pimeetä, niin olihan täällä menoa ja meininkiä. Joo, ei jos uskonut, millainen halli. Joo, Mitä tää sisältää. No, keskellä säkkipimeät ei mitään. Joo, ja tosiaan varmaan 20 mailia ajettiin ihan säkkipimeys. Ei missään mitään. Joo. Ihan jotain maakuntaa. Joo. Mielenkiintoista. Lähteekö joku auto messiin? Kyllä nämä voisi lähteä vaikka kaikki. Kyllä on hyvänäköisiä vehkeet kaikki. On aika priimaa kamaa. On. Kyllä niin kuin laadukas rakentelu. Joo. Joo. Ei mitään. Sitten jatkuu sinne seuraavaan kylään. Se olisi taas Gainesville. Joo. Sama paikka, mistä aloitettiin. Siinä on joku vielä, olisikohan 50 mailia jäljellä. Joo. Jotakuinkin. Joo. Me katsellaan vähän tossa. Porukkaa saapuu checkpointille ja siitä Gainesvilleen ja huomenna aamuna sitten starttaa.
Ysiltä lähtee Sitten on viimeinen päivä. Katsotaan kuinka paljon tulee siellä rikkinäisiä moottoreita. Kyllä. Savuista päätellen monella. Joo, tänään alkoi näkyä jo oireita, niin nyt on vielä kuitenkin aika reissuilla ajettavana. Joo, ja paljon meni kyllä rikkiautoja tänään. Kyllä. Nyt No niin. ollaan hotellilla taas. Joo. Rupeaa olemaan kilpailijoita saapunut ja saapuu edelleenkin. Kello on 10:30 ja Joo. siinä on ollut taas ukoilla aika hevi päivä. Joo, ja muutama korjailee tuolla autolla. Joo. Ja huomenna pitäisi kuitenkin olla 9 vai 8 radalla jo. 8 kilpailijat ja 8, 9 aletaan ajaa. Kyllä Joo. se kova on koitos. Viimeinen rypistys ja katsotaan tosiaan huomenna, kuinka moni saa ehjän suorituksen. Just Niin, pysyy vehkeet. Joo. Näihin tunnelmiin. Hyvää yötä.